lammikossa on, mitä kuplii. Sieltä tulee Pokemon, mikä se on. Mistä lammikko? Se on vittu kupeikko! Peikko nousee merestä! Vittu kupeikko! Metronome peikko pois! Metronome peikko pikaan! Ja mun Deerling on. Tutkitaan. Jee. Koska täällä on nyt talvi. Tässäkin ei. Tässä paikassa nimetään se talven mukaan. Eli mikä se on? I call him Tundra. Tundra. Welcome aboard, Tundra. Sirin Grace ei ole sen ability, mikä se on. Bold Nature, Magnet Ball, Spore, Tail Slap, Energy Ball, Uproar. Spore on ainakin väitettä. Joo, mut sen attakki laskee ja se on niinkun physical attacki ja sillä on ihan kökköspesatakki. Sillä on spesiaaliskuja täynnä koko setti, joten why not? Sen mä totean, että tossa Labran vieressä löytyy se Kingstrop. Mikä? Kingstrop löytyy Labran vieressä. Flinch, häksit liigaan. Yes. Mä jatkan matkaa katsomaan, mitä muuta täältä löytyy. Toikin oli ruumiit. Eiku, ei ne oo ruumiit, eiku ne on. Miksi kutsutaankaan? Funkus. Näitä Little Cupin bulkimonstereita. Jotka mä vedän alas yhdellä akrobatiksilla luomailla. Okei. Okay. Teidän olisi pitänyt Hunsku ja Tundra vaihtaa natureita keskenään, koska toisella on Adamant ja toisella on Boldi. Ja nyt menitte ihan toisinpäin näiden natureiden kanssa. Mulla on aina huono tunne niiden kanssa. Tässä kohtaa mä muuten taas laitan Boldin aloitin tuon. Noin. Ja mä löysin muuten nyt tällaisen sun mahtimottimin. Joka menee alas yhteen akrobatiksiin. Mulla on aika... Mun sentään selvisi Loukikin yhdessä. Ja miksi mä en hiilannu mun Pokemoneja? Miksi mä en tehnyt sitä? Äärimmäisen hyvä kysymys. Ja nyt mä toppelen taas tätä pikkupoikaa vastaan nurmikosta. Operaattori Kami! Kami oli muuten yksi salijohtaja aikaisemmassa vaihtokakkosessa. Ja se on merenniintuman. Jännää. Ja sit sillä on käppy, jolla on Turbo Blaze. I'm really blazing here. Joo. Arta, kun sä katsot timerin sinne kotoa, by the way. No joo, 936:ssa jo ollaan. Welcome. Wow, oikeesti luulapa ei tupoa tätä paikkaa ihan täysin, koska mun tuntuu, kaikki melkein mitä mun tulee vastaan on heikkoa flyingille, niin Acrobatics pitää kaiken ykkös siellä alas. Jännää. Sikorita feinteet, sulla vaikein tieksi. Mitä yritit tehdä, Fanfi? Self-destructia vai? Swilodra on Wonder God. Yksikköä räjähdys. Osaatko se Fanfi self-destruct? Se taisi räjähtää, mitä nyt kun painoin tämän bandicamin uudestaan taas päälle, niin tota noin niin. Otus käytti jotain iskua, mikä ei tehonnut ja näytti sitä, se tulee pitkältä nimeltä. Kato, että oliko se self-destruct? By the way, jos kiinnostaa, että Turmulas löytyy Patrat. Haluatko tavata? Mikä löytyy? Patrat. Patrat. No. Ja viimeinen. Jatkiko? Oh, come on. Miinusta ja you used to be cool. In my Omega Ruby Let's Play. Yeah. Tai no minun Omega Rubyssä käytin Miinunia tiimissä. Mä en ole vieläkään koskaan välttämättä käyttää Miinunia tai Tutuja koskaan. You should, even if they aren't PU. You should use them in any. Olen käyttänyt Miinunia äänetussa kerran. Onnistuki vasta. Ja musta takaa tuntuu, että mä kaipaan repeleitä, koska tää... Mä en pääse millään eroon näistä jutuista. Ennen kuin mennään luolaan, niin voidaan sen verran, että käydään molemmat siilaamassa ja noukimassa repeleitä. Kyllä, Sarkestone Keivon ihmiset
ensi jakson juttu, mutta me hiukan käymme sitten jo tässä episodissa. Niin, koska no, nyt ollaan kuvattu about 20 minaa, niin kyllä me nyt vielä voidaan vetää hiukan. Kuninkaan kives löytyy täältä pihalta. Kings Rock. Kuningaan mahtikivi. Ja tää tulee Tangelaa. Tangelaa, la la la. Smokeball. Nyt me voimme käyttää sitä, emmekä tarvitse repeleitä enää. Smokeballin löytyy. Se löytyy sieltä yhdestä aidan, siinä yhdestä ruohokohdasta, missä ei ole mitään kasvua alustaa, niin siinä on Smokeball. Okei. Mä en muistanut, että täällä tulee tätä juttua. Flamorp! Vittu! Toxicorp se piti olla, niin miinun saa ilmaiset HP:t. Tää Kobalion pomppii täällä. Vast kilta Kobalion vittu shotgun. Yes, ja sit täällä vanha mies tulee selittämään siitä ruudin kanssa. Pälä. Niitä on kolme! Kaikkia on kolme, paitsi jos sitä on seitsemän! Usko huviksesi, niitä on aina kolme juttua! Kyllä, uusi ongelma! Ja Ketsis tekee jotain! Halusiko Kobalion sanoa jotain? En tiedä, se juokti minulta karkuun! No aivan sama, onnea matkaan, pippa! Täällä on tummaa ruohikkoa. Lisää encountereita. Aivan, se lasketaan encounteriksi. I forgot to mention. Kiilaamaan, mä muistelin näin. Joo, täällä kyllä. Olla kiilaus. Pystyy kiilaamaan vähän eteenpäin, ei tarvitse. Hei, loistavaa. Pääsee ihan kohta sinne. Vasta tämä ottelija vaan tästä pois. Joo, mä hoitelen tämän tumman ruohin encounterin ja sit... Kabra! Kobalion perkele. Kabra! No en mä taida, mä en nappaa kabutoppia. Koska... Sieltä tulee ruupi. Tuo Pokemon! Mä tarvitsen Pokemon Kobalion. Niin tää on kolme kappaletta. On Veritsion, sit on Terrakion, sit on Kobalion. Niin ne suojeli ihmisiä sodassa ja bla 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 bla. Et sinä kuitenkaan lapsi haluaa tämmösiä tarinoita kuunnella, kun sinä vaan ryntäät eteenpäin ja tapaat kuitenkin kaikki Pokemonis ja sitten itket sitä, että miksi et kuunnellut näitä vanhuksia. Niin! Jumalauta, mene ja ystävysty Kobalion kanssa ja etsi se vitu Lord N, niin voidaan pelastaa maailma Ketsiksi. Mökkiin. Käypi Arskan tie. Mitä siellä mökissä on, se pelottaa minua. Ei oikeastaan mitään ihmeellistä. Mä paitavain nappaan tummasta ruohosta Victory Bellia. Victorinen. Mä saan Sainiston likalta, kiitos. Jos tarvitsen. Hei! Mun Minchino kehittyy Sinchinoksi Sainiston, jos mä saan käyttöön, niin yes. Confirmed evolution for me. Voi kuolee, jos mä vedän ton iskun siihen. Mitäs vaihtaa, jotta mä voin edes vahingoittaa tota. Saanko sen napattu suoraan ultrapoon? On laiska, mä en vahingoita tätä Victory-peliä, vaan nukutin sen ja syökkää. Mä en halua käyttää superpoweria, kun mä pelkään, että itse kuitenkin vetää jonkun ultimate fyysisen isku ja tappaa mun sulla vain. Eihän se käy. No, mutta sain sen täysin stealthiskin ultrapooliin. No, whatever. Victory-peli, good god. Victory-peli. Relichant. Relikon. Kansi. Perkulee. Hän on tän Victory-pelille nimeksi... Mitä mä annan sen nimeksi? Mä en tiedä. Mulla on jo Kiri, niin mikä tää sitten pitäis olla? James Trap! Make it happen! Jos James Trap mahtuu, niin sitten... No niin, mä nappaan Relichantin tästä ohjusta. Sillä oli Aquajetti. Niin ei oo ihan turha kala. Juu, ei se sitto ihan turha. Ja muuten, tän nimeksi tuli Saint Trap. Kiitos. For using Saint that... Nyt täällä on vielä yksi traineri ja
Niin joo, tehdään vaikka niin, että käy... Mä hoitelen tätä ainakin trainerin, käyn tuolla oikealla, siellä oli joku luola, mä en tiedä yhtään mitä siellä on, mutta... Tällä on valmiina hieno nimi. Se nimi on Papa Fisk. Ruotsia, Papa Fisk. Oh please, let's not bring Swedish into the... Papa Fisk! Ja minä olin Ruotsissa tänä lopun puolilla, niin... Olo huonompaa. Minä olen nyt lähellä Sarton keffi, oletko valmis astumaan sisään? En, mä just sanoin, että mä käyn tuolla oikeassa oikealla hakemassa luolasta jotain, mitä siellä onkaan. Ja tapaan tän yhden treenerin. Sit minä tuun sinne kanssa. Yes. Toinen Chikorita jo täällä. Come on, nyt se haluaa sut, koska sä et arvosta Meganiumia. Treenerillä Chikorita meillä. Jaa. Luonto! Neitaan! Vaikka tuoko laulamaan minulle luonnosta, kun minun pitää kuitenkin kirjoittaa siitä kirjoituksessa. Luonnosta. Se on aika luonnollista. Paramus. Baton pass. Alright, mä lähden suhtaan oikealle vielä luolaan. Ja sit tosiaan, käydään vaikka jaksojen välissä hakemassa rebelit ja... Myös täällä paikan takana on TM22 Payback tän labran takana. Noukitte. Selvä. Se olisi hyvä apu tuolle pankkirakselle. Stampiin Sigurin. Sigurin lopettaa yhdellä talousella ilot fartin. Signal beam. Täällä on Mistralton cave ja tänne tarvittais. Mikä tarvitaan? Flash, se on pimeä paikka. No niin. Mitä mä sanoin? Meidän pitää käyttää sitä TM, joka on 70. Aivan sama mikä isku se on, se sytyttää valot luolaa. Vaikka se olisi weak create. Valo hetkinen. Meneekö se mukaan oikeesti? Mulla on weak create yhden tyypin. Okei, nyt mulla on pakko testata se. Oh, ja by the way, tuolesta löytyy horsea. Mä en nappaa sitä kyllä vielä. Horsea. Käytin sitä. Jos weak create toimii. Jos se on TM70. Vai sillä ehdolla, mikä se on TM? Mä en tiedä, mä TM70 on... Whirlwind! Okei. Okay. Mulla ei oo sitä kyllä. Tekninen masina. 22 Payback. Miten mä laitoin kannan järjestelmään? No, mä... On ihan solmussa mun menujen kanssa. Miten me järjestettiin kään tänne? Täälläkin on Hyggenkrotto. Minä menin hakemaan sieltä. En käy ympäri. Hei, kerros mulle nopeasti, koska mulla on lyhyt sulku. Miten mä sorttaan nää järjestykseen täällä mun menussa? Nää TM:t. Mulla on lyhyt sulku. Siellä on semmonen vihreä painike. Painat sieltä numbers tai jotain vastaavaa. Okei, okay, by number. Yes, thank ja you. Minä aion nyt pysäyttää rekorauksen taas. Nyt. Ai, uusia. No niin, nyt olen palannut jälleen kerran toimintaan. Korjaus, en pysäyttänyt, pistin vaan hetkeksi, koska lähestyy 10. Wobat on minun encounter hiten protosta. Yes. Ja mä teen silti sit mä... Osaatko jukeboksille tää, mitä on? Mä opetan jukeboksille hetkeks Whirlwindin ton Night Daysin päälle ja sit Night Daysin tapakkaas. Saalistaja saalisti sen lepakon nurina. Saatana saalistaja. Miksi sinun nimesi on edes saalistaja? Toistanut nämä aivan saaristajat, ei syy. Arska, olit väärässä. Se ei tsekkaa sitä, että sä oot käyttänyt TM70, se tsekkaa, onko sulla iskua flash. Meillä ei ole iskua flash, me ei saada ruolaa valaista. Me emme tarvitse Mistralton keipiä, vaikka täällä onkin ihan saatana hyvä TM, joka kutsutaan nimellä Rockslide. Joka on tällä kertaa mikäli. Eikä tää koko luola ei oo pimeä. On täällä valoa. Okei, okay, no mä yritän harhailla jonnekin. Täällä on strengthillä puskettavaa kiveä. Sulla on vähän helpompaa siinä mielessä, että sulla on se... En mä näe täällä mitään. Tässä luolossa okay. Tää on pimeää. Tää ei se neukas kiviä. Mä samanlainen kuin se edellinen sali. Trastimantti. Se tuli löydettyä täältä. Kohtaan nyt on 30 minuuttia jaksoa meille. Nyt nopatanpa encounterit tästä ja lopetellaan tätä jaksoa. Kerrankin minä sanoin, että lopetellaan. Mutta ennen se oli niin, että minä ryssäsin eteenpäin ja sinä sanoit. Tässä on pulun!
Ja mä saan puhua. Okay, jos mulla olisi facecami, niin näkisitte minun jäätävän ilmeeni tosta pulusta. You can imagine it. You can just imagine it. Ja mä juoksin johonkin treenerin, kun mä en näe mitään. You know what? Tehdään tosiaan, tää on ollut 30 minuuttia, niin lopetetaan tää jakso tähän offscreenillä, käydään nostamassa refeli. Ja ensiksi on ollut, näytetään mitä täältä napattiin, mikä se TM oli ja mitä napattiin tuolta nurmikolta. Yes. Yes. Mä vaan tapaan tän medicinin, jos ei. Ja minä karkaan täältä pululta. Täällä on medicin, joka lataa juttuja. Download. Aistin Special Attackerin Medichamin metrin päästä. Mutta joo. No sit siellä veti karatechopin mun kultapäivä tänään. Talvisi meidänkäihin, elikkä nyt tässä tapauksessa kesäloma loppui jo. Ihmiset on oltava koulussa ja on tukahduttava siihen, että miksi vittu on koulussa? Syysloma tulee, hei. Syysloma tulee. Se on lähellä. Sitten kuten totutte koulupäiviin. No, täällä on Arvo. Tää luola. Ei intimidera enää. Minä en tarvitse enää häntä. Jee. No longer. No joo. Minä jään tuijottamaan tuota vesipokemonia tuosta tästä joesta. Mä yritän löytää ulos täältä luolasta. Noin. Tulee nyt ulos sieltä luolasta tai jätetään jakso siihen, että sinä jäät luolaan ja minä jään tänne ulos. Joo, no mä pääsin luolasta ulos. Ei. Muistakaa ihmiset tykätä, tuolla layoutissa on 3D-animoituja eläimiä, on 2 ruutua, on uusi layoutti, ja matka jatkuu. Charles on käynnissä ensi jaksossa. Kiitoksia katsomisesta ja se on morjens. Hyvä. Arvoisa kurveit, nyt kun kesäloma on päättynyt, niin ottakaa se opiskelu ihan tosissaan. Me kaksi joudumme opiskelemaan aivan saatavasti, koska olemme apeja. Että sä rupeat sanomaan muille, opiskelkaa hyvät ihmiset, opiskelkaa! Koska me olemme opiskelijoita kamaan! Ja me olemme, että ennen pitäisi valmistua tänäkin vuonna, tehtyä lukuvuonna. You get the point! I'll cut the episode here, bye!